osinkoa maksavat yritykset on mielenkiintoisia sen takia, että jos yrityksellä menee hyvin, mutta sille ei ole tarvetta tehdä uusia investointeja, eli käyttää sitä rahaa, mitä se itselleen kerää, niin silloin se on fiksua, että se yritys maksaa ne osingot ulos. Muuten yritys saattaa ajaa sitä omaa toimintaa liian lepsusti, kun kassassa on isolla ja rahaa, ja sille on vaikea saada sitten osaketasolla hyvää tuottoa. Suomalaisilla pörssiyhtiöillä on yhä haastavampaa löytää syitä uusille investoinneille. Yhtiöillä on jo tarpeeksi kapasiteettia tai jopa ylikapasiteettia, niin varsinkin suomalaiset yhtiöt sitten ymmärtävät maksaa nämä käteisrahat ulos osakkeenomistajille. Tämän vuoden osinkokausi on odotettu lähinnä siksi, että on tiedossa suuret osingot. Sehän ei tarkoita, että se raha tulee niin kuin ilmaiseksi, vaan lähtökohtaisesti, jos yritys maksaa 10% osinkotuottoa, niin se osakkeen kurssi laskee sen 10% sitten heti sen jälkeen, kun osinko on irronnut, osinko-oikeus on irronnut osakkeesta.